Uno, mä menen nyt lainaamaan naapurista kuokan, mutta sillä välin et poistu tontilta, onko selvä? En poistu. Tähän käteen, rakkaampani. Pysyn täällä ja odottelen vain sinua ja sinua. Viivi vaikka vähän pitempäänkin. Voi hei, Uno. Hei, det är mycket ska vänner. Ja visst, jawohl, yes. Sen ei toki hettele niinku useampia kieliä. No juu, siinä 7, 8. Tuntuu vielä olevan niinku aika paljon yhteistä. Bravo, se oli loistava esitys. Tykkäätkö sä? Joo. Uno, Unelma. mitä sä pidät mun huulipunan väristä? Sopiiko se tähän uimapukuun? Ihastuttava. Tiedätkö sä, miltä tää mun huulipuna maistuu? En. Haluaisitko sä maistaa? Alue. No, maista. Ja tästä vaan vai? No mitä hemmettiä nyt? No mähän sanoin sulle, että unilääkehammas on ihan liian terävä. Mä purin vahingossa Unoa huuleen. Uno! No, oothan varsinainen törttö. Nyt äkkiä hiivattiin. Uno! Se poika se nukahtelee minne sattuu.